lähtö. Kuskit valmiina. On. Ja tästä se lähtee. Five, four, three, two, one. Ja konteri toimii ja jatkaminen on päästy. Jaetaan nätisti, eli peräajoja ei sallita. Ja sieltä tuli pitkiseltä hieno kolmen salkku. Ja sitten on kaksoistulppi. Tää on suora vaihe. Ja koppa. Mille koppa? Koppa. Ja nyt on vaan tuonne vähän yli minuutti tuntuu. Vintsi, Hansa, Harri, Pittis ja Tori. Ja siellä Hansa ja Harri ovat kilpasilla kuin myös Pittis ja Tori. Vintsi on jo ottanut kilpan kaulaa. Ja koko lanssille, porssille, laitetaan tilaa. Ja myös open kotoa. Ja nyt ollaan sitten jo ajettu noin 4 minuuttia. Ja siellä tietysti ottaa Hansa ja Harri edelleen siellä on samalla kierroksella, ehkä hiukan ansaittanut sinne kaivaa. Ja sitten siellä Pikkis, Porsche ja Toni Porsche tulevat kyllä hyvin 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 lähettää. Ja siinä on ihan kahdessa. Ja koko Rasselle Jäger vasta Porscheille tilaa tähän. Thank you.
Alto. Vai. Joo, lähes puoleen. Rajapyykkiä siellä kitsi kioppaa edelleen yhdessä kierroksella. Ja altsa tulee sinne toisena tukevasti. Ja sitten on harri ja pikkis tällä hetkellä ihan sekunnan väliin. Ja Toni on hyvä sitten siellä jäädytön pikkisestä, niin se on itse asiassa. Eli sut lähettää kyllä koko köyli tulee, mutta oi joo. Nyt siis me kamppailua siellä, hyvä, erittäin tyylikäs ohitus. Ja siitä pitkis sitten kolmanneksi. Pitkis koko ajan vähän kiriä. Pakkua syntyy korsassa löytyvän. Ja pitkis on nyt täällä hetkellä 9 sekunnin päässä Antsasta. Jakopoolan sille Porsselle. Ja antaa tilaa meni Kintsikin Porsselle. Tämä on johtuasemisen maailmalla. Ja nyt tällä hetkellä näyttö näyttää paikoitelle, että Hansa, Pikkis, Harri ja Toni ovat kaikki ikään kuin siinä samalla alueella. Eli tätä kamppailua. Tiukkaa ohittelua siellä pääsuoran päässä. Kimmillä haetaan ja hytys paikkoja. Aina ymmi. Hieno katkoja. Jotain myrkkistä tapahtuu, ei liiku enää. Se pinta posse. Ei sano mitään. Nohan siellä Hansa joutuu nyt valitettavasti keskeyttämään, että siellä tuli joku hänelle Porschen. Ja pitkis kuittaa välittömästi Hansa ohi. Ja tällä hetkellä toi. Ja ero Kintsikin on kuitenkin vielä aika voi. Ja ajoaikaa jäljellä. Ei tullut mitään tahtoa. 3 minuuttia 25 sekuntia ja tilanne on siis Kintsi koetti 8, Pitkis koetti 7, Harri koetti 6, Toni koetti 5 ja Hansa on tällä hetkellä keskellä. Ja statistiikka näyttää, että jos näillä kurveilla jatketaan, niin Kintsi tulee ajamaan 55 kierrosta ja Pitkis 52 kierrosta. Ja Pikkis tykittää sieltä kisan nopeuden läpi, 12.47. Ja nyt Pikkis on myöskin kaarnut
Harrelta ja Tonilta sanoa kauas, eli tiettyksille täytyy alkaa sitten myös mun tiedä. Ja ei siinä pois ottaa rauhallisesti, koska siinä on nyt sen verran eroa. Ei tule päälle. Ja siinäkin sitten kuittaa vielä yhdellä pieksillä. Arvoin otteen. 2 minuuttia jäljellä tilanne tulee pitsi. Eli 5 pitkis, 3, Harrelta 3 ja Tonin 2. Ja statistiikka näyttää edelleenkin Kintsikille uusko lukemaan. Oi, oi, oi. Taisi jäädä. Jaha, siellä on isompia teknisiä alueita. Ja pitkisi joutuu keskeyttämään ja Harri kuittaa siitä kokalle sijalle. Minuutti aikaa vielä. Viime hetken taistoja, ai, eli siellä yhtäkkiä Harri ja Toni välillä on kehittynyt kisa Kintsik-maalissa, Harri-maalissa ja Toni-maalissa. Aivan viime hetken. Siellä kehkeä tuli melkoinen kisa. En tiedä mistä tää on ihan kuulua. Yes. Se oli, mä voin saamaan kisaa.